Ja erittäin hyvää päivää kaikille ystävät rakkaat, mä oon teillä jälleen kerran ja mulla on nyt teille hyviä uutisia ja melkein hyviä uutisia. Tällä kertaa siis ei huonoja uutisia, mä riippuu miten sen haluaa tulkita. Aloitetaan ihan siitä, että mä joku video sitten mainin, että mulla on vähän ongelmia tuon mun pingin kanssa ollut viime aikoina. Ja se itse asiassa johtui tuosta minun 4G-yhteydestäni. Se aiheutti datan menetystä. Noin 100%. Ja no. Mulle tuli tänään tässä päälle tuo valokuitukaapeli. Ja ping-ongelmat on hävinnyt. Joka on siis erittäin hyvä asia. Mutta sitten mulla on yksi pieni tavalla ongelma. Ongelma. Mä en tiedä, onko se ongelma. Mutta koska mulla on niin pitkä matka tuohon modeemille, koska modeemi voi olla mulla ainoastaan tuossa ulko-oven vieressä, mulla ei muuta paikkaa, mihin se voi kytkeä, ja mulla ei ole nettipiuhaa. Se on langaton yhteys, joka siis toimii. No hätä, se toimii. Ongelmana on vain se, että kun välissä on pari seinää ja jo 15 metriä, niin mun download speedi on noin 9. Mutta ei että kun minä hommaan sen noin 100 metrisen nettipiuhan tänne ja saan kytkettyä sen tuohon koneeseen, niin se kyllä ehdottomasti nousee, koska mä kokeilin läppärillä sen tuolla toisessa huoneessa, jossa oli vähemmän seinää ja vähemmän välimatkaa välissä, niin antoi yli 40 megaa. Joten kun mä saan piuhan, niin sen pitäisi antaa mulle se noin 100 megan yhteys ja takuu luotettavan pingin. Joten, eli nyt hyvä uutinen on se, että vihdoin viimein pääsette näkemään sitä varmaan, mikä tässä kanavassa alun perin oli pointtina, eli se, mitenkä hyvin tai huonosti, mitenkä huonosti välillä ennemminkin mä pelaan. Mutta, ja se vähemmän hyvä uutinen on se, että striimiä ei vieläkään voi tulla johtuen juuri siitä, että mun download- ja upload-nopeudet ei kyllä nyt ihan vielä tässä vaiheessa siihen riitä, ennen kuin minä sen piuhan siihen hommaan. Sitten kun mä saan sen piuhan tuohon hommattua, jotta en mene lupaamaan kyllä yhtään mitään, että milloinka se tulee, niin sitten voidaan taas aloittaa striimipuoli. Mutta toistaiseksi nyt kuitenkin teillä on mahdollisuus päästä näkemään taas, kun minä pelaan ilman teleporttailuja. Vaikka mä tiedän, että osa teistä nauratti varmaan se, kun tankki yhtäkkiä päättikin hypätä toisinpäin ja katolle ja tehdä piruettia ja balettia ynnä muuta mukavaa, niin se varmasti oli jostakin hauskaa ja sitten vielä kuulla mun rageminen siihen päälle. Mutta se ei musta ollut erityisen hauskaa, joten mä en tykännyt siitä, siis enkä ole pelannut bottia oikeastaan sen striimin jälkeen käytännössä, mikä mulla viimeksi oli. Ja näin, mutta kuitenkin, eli normaalit toimenpiteet jatkuu taas meikäläisellä, joka on siis hyvä. No hätä. Ja sitten toinen asia, mikä on syytä mainita, personal missionit on saapunut. Elikkä, miten te voitte ne mitä ottaa, kun täällä on teillä ensin pitää täältä klikata klik tuolta, ja sitten affirmative, aloitetaan tehtävien suorittaminen, ja hommahan alkaa Stugista. No. Klikkaatte tuosta, sitä Stugista, Stug 4, joka nämä kaikki on tavallaan premium-vaunuja, mutta ne ei ihan ole. Niillä ei ole sitä rahantekobonusta, mutta niillä pystyy kouluttaa muiden vaunujen miehistöön. Ne on käytännössä palkintovaunuja vaan, jotka eivät ole parempia kuin tason vastaava niin sanottu veljesvaunu. Eli esimerkiksi Stug 4 ei ole parempi kuin Stug 3, siis se Tier 5 Stug 3, mutta tämä on parempi kuin Stokki Stug 3. Ja sitä periaatteessa nämä palkintovaunut kaikki noudattaa. Ja esimerkiksi meikäläinen aloittaa tässä medium tankeilla.
Olen suorittanut tältä ykkös- ja kakkososion ja kolmososio olen aloittanut. Teidän pitää vaan yksinkertaisesti suorittaa se, mitä tuossa käsketään. Ja se tässä on varsin helppoa. Helppo. Ja ensimmäinen oli, tee vahinkoa vihollisen vaunun medium tankilla. Ja ole, voita matsia, ole top 10 XP:ssä. Sitten secondary condition, eli toinen, joka ei ole siis pakollinen, mutta pakko on siis suorittaa tämä ensimmäinen osuus, minkä tuossa sanoin. Ja toinen, mikäli vielä mahdollista, niin selviydy vielä, niin saat lisäpalkinnon siitä. Toisena oli perus medium tank tehtävä, vahingoita vihollista kun liikut. Se on pakollinen, ei vahingon määrällä ei mitään väliä. Ammut yhden kerran, jos se menee läpi, olet suorittanut tehtävän. Ja sitten vielä lisäksi, jos onnistut vielä tuhoamaan jonkun, niin se on, siitä saat lisäpalkinnon taas. Eikö kuulosta hirveän vaikeeta? Sitten kolmantena, vahingoita vihollista ensimmäisen 5 minuutin aikana. Se kuulostaa taas niin vaikealta, että wow. Mutta ei se mitään. Mä näytän käytännössä, vaikka te varmaan osaatte kyllä itsekin, että mä nyt pitkästä aikaa minä pelaan. Niin hyvä fiilis. En oo pitkään aikaa bottia pelannut, mulla on vierotusoireita ollut, mä oon tärissy ja vapissu ja itken yksin täällä nurkassa. Mutta nyt minä pääsen vihdoin viimein. Ja livekuvaa, joten näette taas mitenkä surkea minä olen tasan tarkkaan. Mutta tavallaan mä tykkään tästä persoonallisesta siinä mielessä, että se opettaa vähän niin kuin perusteet, että mitenkä paunalla kannattaa toimia. Totta kai nämä nyt on vähän semmoista, nämä tehtävät, että se on niin kuin mennä ensimmäisenä päälle ja se on siinä. Mutta kun lisäpalkinto annetaan mahdollisesti selviytymistä ja tälleen, niin se vaan, se kyllä voi kannustaa johonkin muuhunkin vielä. Ja sitten mitä kovempia vaunuja tavoittelee sieltä, eli jos tavoittelee sitten niitä isomman tierin vaunuja, niin totta kai tehtävät kovenee huomattavasti. Ja se tietenkin tarkoittaa sitten sitä, että se pakottaa vähän opettelemaan enemmän pelaamista, eli se on ihan tavallaan ihan hyvä, se on vähän niin kuin kannustaa pelaajia oppimaan sitä peliä, koska tämä kuitenkin on kuitenkin jossakin määrin, koska tämä on PvP, niin sanotusti. Noin, olen suorittanut, en nyt primary conditionin, hyvä. Niin, koska tää kuitenkin on tavallaan PvP, player versus player, kuin tosin, no, multiplayer. Mutta kuitenkin, niin, ja tietyllä tavalla semmonen kilpailullinen. Tietyllä tavalla, juurikin siksi, koska tässä kuitenkin pyritään voittamaan toinen pelaaja, tai toiset pelaajat. Niin se on ihan tervetullutta, että kannustetaan siihen, että te pelataan hyvin, eikä pelkästään se, että rushataan vai, pelataan vain jotenkin ja sitten kuollaan. Joten se on ihan tykkään ajatuksesta, ja sitten varsinkin, kun se tosiaan siitä palkitaan. Se on vielä mukavampaa. En tiedä, osaanko mä enää pelata tätä. Ei oo mitään hirmu huikeita tuloksia nyt ollut näin niinku. Ehkä se hyväksytään, että hirveän hyviä tuloksia ollut, kun on kuukauteen pelannut. Nei. Ja niin. Tää tuntuu hyvältä pelata taas tätä bottia. Anteeksi sen puuppaali, tää vaan on niin ihmeellinen fiilis olla taas kuviossa mukana niin sanotusti. Ja onnistuin saamaan ensimmäisen uhrinikin sieltä. Ja voitte vaan kuvitella, että se tuntuu hyvältä.
oliko Coast Cell tai mikä oli ikään kuin hävisi vai osuuko se johonkin matkan varrella, en tiedä. En tiedä tekikö tuokaan mitään. Siellä se on, siellä se on! Oh yeah, oh yeah. Se on träkätty. Träkkäsin uusiksi. Oh! Ammu jo! Perkele! Ei. Ei. Joo, älä vaan livistä. Peri! Saakeli! Yritän nyt! Se saatiinkin. Joten... On kyllä nyt niin... Nyt on dodge... Fuck! Ja sit se peruuttaa vielä pois siitä. No. Wow! Shit. No, ei tästä ehkä voittoa tule, mutta se ei ollutkaan tehtävänä. Tehtävääni ei kuulunut voittaminen. E-satanenkin tulee sieltä. Sarkeli. Voi perkele. Voi. Minä suoritin mun primary condition. Ei mikään maaginen matsi, mutta hei. Aina ei voi voittaa. Ja niin no, pitemmittä puhetta. Tässä on kaikki mitä tässä on lähiaikoina tapahtunut. Ja pidetään taas kerran lippu korkealla ja nähdään ensi kerralla.